No niin, terve vaan kaikille pitkästä aikaa. Nyt palataan taas Eetu ei niin kauhean kummalliseen arkeen. Elikkä ollut ihan, nyt eletään jo sunnuntaissa. Ollut täysin tylsä viikonloppu. Olen ollut pitkästä aikaa kotona. Joutunut vähän tässä töitä tekemään viikonloppuna, niin ei ollut nyt mahdollisuutta lähteä reissuun ollenkaan, niin ihan tavallinen tylsä kotiviikonloppu. Aika on ollut kohtalaisen pitkä, kun kävellyt kämppää ympäri ja ajanut kyllää ympäri, niin kuin joku teini konsana asioiden perässä. Mutta minä jotain saanut aikaiseksi. Mä nyt aloitin taas oikeastaan tällä viikolla vähän aktiivisemmin yritän, että rupesin taas puntilla käymään. Mulla kuitenkin olisi mahdollisuus käydä palokunnalla tai paloasemalla puntilla, niin pitäisi ruveta rautaa taas nostamaan. Ja tahtoo olla vähän semmoinen, että se vähän aikaa jaksaa, niin ja sitten tahtoo tulla se motivaatiopula. Vaan minä sitten tein tämmöisen erittäin hienon motivaatiolauseen itselleni, jota työkaveri viljelee, että kärsin vartalo, olet nähnyt hyviäkin päiviä. Elikkä otetaan nyt oikein surkia peilivideo. Elikkä nyt aina kun minä kävelen tästä peilin ohi ja, tai tulen makuuhuoneesta näin ja kävelen tähän peilille ja on vähän huono päivä, eli ei ole motivaatiota, niin heti oma paksun naaman vieressä minulla on motivaatiolause nytte seinällä. Että jos minä nyt saisin viime otettua niskasta kiinni itseäni ja ruvettua käymään tässä puntilla. Alkanut. No se tähän kun röllöttää, niin kyllä siinä maha näkyy. Pitäis saada tuo sulateltua pois. Muutenhan tuota vielä kohtalaisessa kunnossa on. Mutta sitten olisi tämän päivän projektina. Tyhjensin vaatekaapin sisällön tähän sängylle. Pitäisi ruveta siivoamaan sitä tuonne. Ja vähän katsella tässä noita kamppeita. Pikkuhiljaa, että mitä sitä ottaa sitten sinne haltille matkaa. Ja tässä minä kun purin tätä vaatekaappia, niin mä löysin täältä tämmöisiä artifakteja. Elikkä minun vanha nahkainen lierihattu. Tätä pitäisi ruveta enemmän käyttämään. Tämä olisi helekatin hyvä hattu. Minä tämän joskus ostin vuosikausia sitten ja aika vähällä käytöllä ollut. Ja tällähän on semmoinen hieno tarina, että kun froikkarit oli Suomussalmella keikalla, niin mulla oli tämä päässä ja tämä on ollut Pekka Myllykoskellakin päässä silloin, kun se on esiintynyt Suomussalmella hotellilla. Elikkä tämä voisi olla oikeastaan jo keräilyesine, että mun mittaamattoman arvokas. Tästä toki saa tarjota rahaa, jos joku haluaa, mutta se on, siinä saa viljyä kuule tonneja tilille, että tämä lähtee mihinkään. Sitten minä löysin jonkun pikkusen röpöisen valokuva-albumin täältä. Tässä on ihan muutamia jotta kuvia. Mutta täällä yksi oli semmonen mielenkiintoinen kuva, jonka mä haluan teille näyttää. Elikkä tämmönen kuva sieltä löytyi. Kuva on otettu vuodelta 2004. Muistaakseni olla mökillä. Kevät talvea on olla. Otsikko oli äiti kirjoittanut näkyy, että pilikillä, mutta eihän sitä todellakaan olla pilikillä, jos tarkkoja olla, niin tarkentaakohan tämä kamera? Tarkenna. Niin tuo ei ole pilikkivapa, vaan tuohon ihan selvä matiikkakoukun keppi. Eli ollaan matiikkakoukkuja kahtomassa. Tuossa on vanhempi velipoika. Kyyköttää tuossa ja minä olen sitten itse tuossa karvalakki päässä, sukset jalassa. Ja mulla on vielä edelleen nuo samat mehtäsukset, mitkä mulla tuossa kuvassa on. Ja 11 vuotta kun minä olen tuossa kuvassa ollut.
Ja kyllä se on nuorista se kipinä sinne mehtään lähtöön ollut. Pitäisi joskus ottaa ihan mennä kotiin ja kaivella noita vanhoja valokuva-albumeita ja katsoa sieltä noita kuvia ja tehdä niistä semmoinen koostevideo ja kertoilla vähän mitä niissä tapahtuu. Siitä saisi ihan mukavan videon. Mutta pitää varmaan nyt keittää ihan ensimmäisenä motivaatiokahvit, että minä saan hyökättyä tuohon vaateläjän kimppuun. Sitten minä rupean sitä pöllyttämään takaisin tuonne kaappiin. Sitä minä en laita videolle, se on niin saakelin tylsää hommaa, mutta tässä oli lyhyt kooste minun viikonlopusta. Siinä on melko tarkkaa, mitä on tullut tehtyä. Ja sitten tuli viesti, että puhelin on uusi matkalla jo tännepäin, että varmaan tiistaina keskiviikkona on perillä. Niin saadaan sitten katsottua tosiaan minkälainen kapulasta on tullut tilattua. Mutta eipä siinä siihen asti ja muuta kuin näkemiin.